Ei ihan sillä vielä. Nyt ohitte siinä ihan niin hätäisen, kun huomasin vasta, kun olisi mennyt. Joo. Aha. Jääsää Jukka Maarin lainasusulijaan tuonne radalle. Varmasti kenestä nousutaan sieltä hieman pois, ettei pakilateen ääne. Voi olla, että perustamallakin siellä poistuu. Seurausmatkallakin on keltainen laida. Niva on siellä jumissa. Todellakin parin viikon takainen Raision kilpailun voittaja auto.